Heitetäänkö teidän taloyhtiössä 10 000 taivaan tuuliin? Terve, mä oon Sami Kuronen ja tänään puhutaan vihreästä siirtymästä asunto-osakeyhtiöissä. Kun puhutaan energiaremonteista, niin mistä siinä itse asiassa on kyse? Eli ne on hankkeita, missä pyritään säästämään energiaa tai pienentämään omaa energiakulutustaan. Ja ne on myös muutakin kuin näitä jättiläismäisiä vaikka maalämpöurakoita tai isoja putkiremontteja niiden yhteydessä tehtävät. Se on myös arjen hyvää ylläpitoa kiinteistöstä, vaikka että ikkunat ei falskaa. Kuten vanha sanalasku sanoo, että se minkä taakse jättää, niin sen edestään löytää. Että sama koskee kyllä kiinteistöjäkin. On tosi tärkeää kiinteistö hoitamisessa ajatella kokonaisuutena kiinteistöä ja tehdä remontteja ennalta ja ajantasaisesti, ettei tarvitsisi tehdä sitten kerralla niin isosti. Energiakuluthan niin on taloyhtiön suurin yksittäinen vuosittainen menoerä. Ja ne asiat kun huomioidaan, niin siinä säästää ihan selvää rahaa. Niin mitäs Sami, että kuinka on hoidettu omassa taloyhtiössä asiat vai painuuko sullakin 10 000 sitten taivaan tuuliin joka vuosi? No meidän taloyhtiö täyttää kohta 20 vuotta, että vielä toistaiseksi ollaan pärjätty ilman suurempia remontteja, mutta kyllähän totuus on se, että kyllä ne kohta alkaa ne remontit olla meilläkin edessä ja nämä tämmöiset energiasäästöasiat tulee sitten keskusteluihin mukaan, kun niistä keskustelu alkaa. Meillä on suora sähkölämmitys meidän taloyhtiössä, se ei näinä aikoina ja näillä sähköhinnoilla on välttämättä kaikkein fiksuin. Se, voidaanko sitä korvata jollain tai paikkailla jollain niitä kuluja, niin kyllä tämmöisiä asioita täytyy miettiä. Mutta kun puhutaan energiaremonteista, niin minkälaisista kustannuksista itse asiassa puhutaan? Remontteja on erilaisia ja voi olla, että ne lähtee muutamista tonneista aina useampiin miljooniin, että ne on hyvinkin erilaisia ne tarpeet. Yksi, mikä siinä on hyvä tietenkin muistaa se, että jos on korjaamisen tarve, se kannattaa tehdä heti. Et mä en ole ainakaan ikinä kuullut yhdestäkään remontista, joka olisi halventunut ajan myötä. Ja sitten on tämmöinenkin, kun meillä on ikääntyvä tämä asuntokanta, niin jos se päästetään kerääntyyn se korjausvelka liian suureksi, niin valitettavasti mekin nähdään hankkeita, että sitten sitä ei enää pystytäkään rahoittamaan. Että velka on enemmän kuin kiinteistöllä käypää arvoa ja silloin se voi olla tekemätön paikka. Sitten yksi tietenkin niin kannattaa huomioida nämä, kun katsotaan energiaremonttia, niin tulee tätä vihreätä rahoitusta. Niin se on myös järkevä keino lähteä tutkimaan tätä asiaa, että löytyisikö sieltä apua. Että siellä voi olla etua hinnassa tai saatavuudessa ja ehdoissa, että se on yksi kans asia, mikä on hyvä muistaa. Tekninen, simppeli esimerkki, niin kuin maalämpö, mistä puhutaan tänä päivänä paljon, niin parhaimmillaan se maksaa alle 10 vuodessa itsensä takaisin ja sitten ollaan omavaraisia energiatuoton suhteen, että tuskinpa energiahinta, sähkö, öljy, kaasu ainakaan halpenemaan päin tulevaisuudessa, että ei tarvitse sitten sitä murehtia enää. Ja jälleen kerran ollaan siinä asia äärellä, että se kokonaisuus siinä ratkaisee, että se pitää miettiä sitten sen kautta, että mikä on sen kiinteistön kokonaisuuden kannalta tärkeää se energiaratkaisua päättäessä. Ja oma kotihan on sijoitus, että kannattaa ajatella sitä näin, että 2 000 € auto viedään helposti korjattavaksi, sitä huolletaan, pidetään hyvää huolta, punnataan, kiilotetaan pihalla, mutta sitten 100 000 € omaisuutta, kotia ei haluttaisi huoltaa ollenkaan. Että se on aika erikoinen ajattelumalli, mikä niin rakennusalan ammattilaista ihmetyttää aina. Käydään tässä vaiheessa katsomassa, kun Juha Stolberg kertoo omakohtaisia kokemuksia energiaremontista ja siitä, miten ne asiat hoidettiin heidän taloyhtiössään. Iso yhtiö, että tässä on 232 huoneistoa ja meillä on tämmöinen iso linjansaneeraushanke, joka tehdään ihan perinpohjaisesti. Käyttövesijärjestelmät, viemärit, sähköt, energia-asioita. Yhtiö läheni sitä 50 vuoden ikää ja sehän tarkoittaa keskimäärin silloin, että siinä kohdassa aletaan näitä asioita miettimään. Ja pelkästään linjansaneeraus itsessään on jo energiansäästöremontti, eli vesikalusteet uusiutuu. Tulee vesimittarit, joka ohjaa veden käyttöä, sitä kautta saadaan energiaa säästettyä. Saatiin toteutettua lämmön talteenotto, josta hyödynnetään sitten käyttöveden ja talon lämmittämiseen. Sitä kautta saadaan säästöjä. Ja sitten tätä nykypäivätekniikkaa, aurinkopaneelit on kehittynyt, nekin saatiin laitettua tuonne katolle. Ja kaikista näistä on ihmiset niin kuin tajunnut, että saadaan niin kuin kustannuksia pidettyä aisoissa. Energiahinta nousee koko ajan, niin kannattaahan sen eteen jotain tehdä. Että vähän sijoittaa rahaa, niin saa rahaa. Et jos ei mitään tehdä, niin silloinhan paikat rapistuu ja arvo laskee, niin nyt mennään sinne toiseen suuntaan.
Tänne on laitettu sähkötoiminen mukavuuslämmitys, joka toimii taloyhtiön aurinkopaneeleilla. Rahalaitosten kilpailuttamista saatiin tarjoukset sitten ja sieltä sitten yksi nousi ylitse muiden sitten, että Danske Bankin kautta me saatiin sen vihreä raha sieltä käyttöön, koska meillä tämä laskennanto osoitti sitä, että energiatehokkuusluku nousee sen verran, mitä heidän vaatimuksissaan on, niin saa pienen helpotuksen siihen korkoprosenttiin, joka sitten tietysti tuo meille pitkällä juoksulla säästöä. Tässä on taloyhtiön sauna, täysin remontoitu. No tietenkin meillä on sitten vielä kaikki näitä yleisiä tiloja korjattu tällä porraskäytävää ja valaistusta ja talosauna, niin kaikkihan nämä tuo sen semmoisen niin kuin jokapäiväiseen elämään semmoisen mukavan jutun, että ollaan vähän niin kuin vanhoissa kuorissa, mutta uudella tekniikalla ja uudella ilmeellä, niin siitähän se tulee se tyytyväisyys. Siinä tuli tosi hyvää käytännön esimerkkiä ja vinkkiä siihen, miten asumisen energiakustannuksiin ja asunnon arvon kehitykseen voi itse omilla valinnoillaan vaikuttaa. Se on juurikin näin. Ja hyvin hoidettu taloyhtiö niin varmasti säilyttää ja arvonsa paljon paremmin kuin semmoinen, missä asioita ei ole hoidettu ajallaan. Suunnitellaan ne remontit ja mieluummin tähtään sinne pidemmälle. 20 vuotta, 15 vuotta vähintään mieluummin kuin se 5 vuotta, mikä on se minimi tällä hetkellä käytössä. Ja kyllähän tolleen, kun tehdään suunnitelmallisesti ja ajallaan, niin väittäisin, että kustannukset on pienemmät ja se asumismukavuus siellä taloyhtiössä säilyy paljon parempana ja tasaisempana. Ehkä tärkein neuvo tuossa on, että kannattaa olla itse aktiivinen siellä taloyhtiössä ja pyrkiä vaikuttaa asioihin. Että pidetään huolta siitä omaisuudesta. Ja pienilläkin jutuilla pystytään vaikuttaa sillä tavalla, että vaikka valojen sammuttaminen, lämpötilan säätö, ilmanvaihdon tasapainotus, näistä voi tulla isoja säästöjä sitten ja niillä vältetään sitten niitä isompia remonttejakin parhaimmillaan. Jokainen, joka on ollut taloyhtiön kokouksessa joskus tietää, että siellä on ihan yhtä paljon mielipiteitä kuin osallistujiakin. Mitkä on teidän vinkit siihen, että miten tuollaisessa tilanteessa kannattaa asioista keskustella ja miten ne asiat kannattaa perustella, että ne voi mennä läpi? Mulla on arkkitehtiystävä, joka on hyvin todennut, että euro on paras konsultti, että joka muuta väittää, niin valehtelee. Että kyllähän sen rahan kautta on hyvä aina asioita pyrkiä perustelemaan ja pitääkin perustella, koska rahallahan niitä remontteja tehdään. Ei kannata keskittyä liian pieniin yksityiskohtiin. Hyvin useinhan siellä taloyhtiössä sitten, kun puhutaan isosta remontista, niin keskitytään vaikka siihen kukkapuskaan, että mitä sille tapahtuu, kun puhutaan miljoonista. Että se, että jos jumitutaan tämmöisiin asioihin, niin siinä menee aikaa ja aika on rahaa. Mä toimin työssäni usein taloyhtiön yhtiökokouksissa asiantuntijana ja aika yleinen semmoinen remonttia vastustava argumentti siellä on se, että rakentajat järjestelee itselleen töitä ehdottamalla taloyhtiölle kalliita remontteja. Tuo on tietysti helppo sanoa sitten takaisin, että kyllä kiinteistöomistajat on itse järjestänyt niitä ylikalliita remontteja jättämällä ne ajantasaiset edullisimmat remontit hoitamatta. Ville, tiivistäisikö tähän loppuun vielä, että mitä tästä kaikesta, mistä nyt ollaan keskusteltu, niin mitä tästä kaikesta kannattaa ottaa jokaisen meistä onkeensa? Kyllä mä tämän kolmeen ehkä tiivistäisin, että aktiivisuus osakkaana ehdottomasti kannattaa ja pitää olla aktiivinen. Pitkäjänteinen suunnittelu ja remontit ajallaan, se on varmastikin taloudellisesti ja asumusmukavuuden kannalta se fiksuin lopputulema. Ja sitten kyllä tähän energiankulutukseen aletaan puuttumaan monin keinoin. Et veikkaan, että säätely tulee lisääntymään. Niin tämä on nyt vähän semmoinen kysymys, että teetkö ajoissa vai sitten pakotettuna myöhemmin. Ja sitten näihin taloyhtiöihin kokouksiin, kun sanoit, niin samansuuntaisia kokemuksia itsellä, niin turha valittaa, jos ei ole osallistunut, että siellä tehtiin huonoja päätöksiä tai niitä ei tehty ollenkaan. Että muistakaa ihmiset osallistua näihin. Kiitos Ville ja kiitos Tuomas. Mä lähden tästä nyt valmistautumaan seuraavaan taloyhtiön kokoukseen ja yritän nämä teidän ohjeet muistaa siellä, että niitä ideoita saisi sitten mahdollisesti myös läpi ja ylipäätään tarkastelemaan, että mikä siellä on tilanne. Kiitos oikein paljon.